semmoista, vaan tässä on meitä CSGO-video. Ensimmäinen CSGO-video. Nyt ollaan kasuaalissa. Mä tokana on niinku niitä kasuaali, koska minulla on viikon kompetin vetänyt. Ja tätä oltiin heti pelaa 1 roundi ennen kuin toi joinattiin tähän. Niin, no ei se haittaa. Mie kuoli just. Hei, me midi. Oh, no niin, minä oon miljoonaa ihmistä. Eli banaanilla. Oh. Go banana. Nänni pohjaa. Miten niin minä on sunut? Ihan sama. CSGO. Se on se 3. Hei, mennään aalle. Nyt kun spammataan. No niin, vois ottaa tosta nyt A-viikon. Ei muuta biisi. Nyt lähti A-viikka. Oota. Käytetään midi-dekkoa, jos tuon lentää. Hentti, nyt on Joni. Minä kannatan näitä vammaisille. Mä otan talous, myös tuntuu tuolla pari... Joo oli. Niin, minä vasta aloitin tän CSGOn pelaamisen. Minulla on 100 tuntia. Mut oli joku 3 ennen 2 kuukauden tauko. Toi TRR Gaming Hunters, se haksaa varmaan. Voi saakeli, jos teet. Joo. Legit. No legit. Ei Oota, katsotaan minä omat menee. Mennä B. Jos nyt vaikka PP. Missä on? Siinä. Jölö. Voi hitto, mulla ei oo mitään granaatteita, mitään. Tää niin tarvii. Onks siellä? Ei oo. Mennään. Midi. Mennä lalla. Oi! Joo. Tää Chaka haksa. En mene nyt. Reipa. Ei toi Chaka haksa, mutta toi Gaming Hunters haksa. Venä mie voisin spektaa sitä. Se kuoli näköjään. Taitti... No en tiedä yhtä. Nemmokolla on niin vähän HP. Joo, taitti kun sitäkin. Mulle... Saattaa tehdä huomen lolivideo. Niin. Tää on nyt. Oikeesti, please. Täällä 28 HP, 32. Mennään minulla tuo minun pingi tuolla. Eikö FPS. Ollaan häviöllä 4-0. Voiks huono mennä? Musketaan banaanit. Pora kädessä banaanilla. Joo, tälleen näin. Tosta mokelle tää ihan ohi, ei haittaa. Ei nyt banaani. Eikö ei tuu? Ne menee taas midiin. Mene vain midiin. Oho. Mennä säikäs. Joo, väitä. Ei no mitään. Alko? No joo. Alkaa mennä hermot tohon Gaming Hunters. Ui hemmetti nää omat saikot nyt taas. Ja toi BNK Finnostolla on ne random klaani vaan. Mikä tossa on? Joo, se on joku ihan... Ui! Ne ei hirra oikein. No. Toisella kädellä täällä yritin botettaa, niin ei tuo... Sitten tappa mut puukolla. Peli pelattu jo 4 roundia oikeesti. Joo, no niin. Siis 4 häviöä. Joo, me joku sitäkin ihan kunnossa. Kato nyt, kun tää 1 vetää 14 hopel täällä talossa istuu. Ja ne on B-llä. Pommimies on B. No niin se toinenkin menee B:lle. No niin, kusti. No nyt se plänttää. Tää jää nyt... tuoku jää tohon kyttämään. Jos tää menee banaanille, kato tuolla tuohon auto takan toi tyyppi, niin se oli niin Tää tappanut. juoksee Aalle, joo, tää menee Aalle. On niin retardi. No nyt tää käy tsekkaa Aan.
Sitten huomasin, että oho, ne onkin meillä. Sitten juoksi tuolta CT spam, niin katsoin sinne sitten kun delaa. Yksi ampuu tuota kirjokello. On yhden kuvan meloni. Kenne. Sen nimi on FB Melon. Hei, mä oon nähnyt Timehand Avesome tyypin kompetissa. Vois mennä Aatalo Pesarille. Nyt vedetään pistoliharjoitukset. Puukko ois kyllä kiva saada. Mie myisin se jostain Steamin alennuksesta jotain. Mie pakos myys. Se olisi aika hieno juttu tällä. Oi, mie sain se. Onko se? Joo, no B. No niin varmasti. Mistä tammuttu? Missi? No tää tissiankka ampunut. Oikeesti me ollaan häviöllä 5-0. Tähän nyt ollaan... Oikeesti. Se menee näistä statsiin ihan hirveesti. Tää on pelottanut, kun mun penkistä on lähtenyt rengästä ne keulit. Mitä mä siellä läällä. Oot sä kuollut vielä? Oo, kuolin aikoissa. Joo, pystyn tää video loppuu aika lyhyen. 2 roundin noin voittaa. Ensi kerralla mennään kyllä eroille. Mutsi. Me oon toka vikaa. On. Joo, minun rankki on sit Goldrava 2. Niin oli vissi Silver 3. Vai 2. Minulla on 99 tuntia CS. Plus CSS 200. Tää meidän herra ukkeli kun istutaan, niin ei tuu mitään. No niin. Varmaan tää löytääkin. Just. Joo, vika roundi todennäköisesti. Otetaan tollanen. Mitä dekoon? Mieti deko nyt. Valotetaan omaa tiimiläisiä. Ei oo. No, siinä kun oli ensimmäinen. Se on kyllä toinen ja... Nyt jos me voittaa, nyt tulee hirveä loppukiri. Älä vaan. Tälleen mennä. Se ei kuole. Ai jaa. Ota sinun aukiaani. Joo. Ja musta tuntuu, että Zakala oikeesti on hacked. Ei. Mä en vikata tuolla. Random puikeliskouppeli poikaa täällä. Joo. Mitä? Niin. Tää veti trigger päällä tuolla takana. Kaa missä hä? Joo, kato. Se tietää, että se ei oo siinä. Oi joo, nyt me saatiin niitä hakkeri alas. Me voidaan voittaa tätä vielä. No ei voikaan. Kato Meitä on ukkelee yksi täällä taas. No niin, istumassa täällä talossa. Hyvin meni. Ja sit kun tää istuu vielä tossa pommialueella, niin nää vihut tietysti näkee sen. Ai. Joo, mitä vittu Zakala on V? Tää vihu sitä poraa tätä meidän omaa. Se osuu siihen. Joo. Mitä? Joo. Tietysti. 1 roundi vielä. Jee, häviö. No Ei täällä ole mitään saadaan väliä. tää pistolilla. Ota blind spoti taas. Holy fucking shit, shot through the wall, oh my god. Joo, Aimhändi pistää taas. Mitä hittoa, Aimhändi veti teki lykäri päähän. No niin, häviö tuli, yes!
Kuolit siihen. Oho, mä olin heittää indi, niin No niin. pam. No niin, tämän video varmaan voi lopettaa Ei, tähän. meidän pitää vielä nähdä, että saaks me mitään hienoja tapaa. Niin hieno juttu. Niin, mietin mikä tulee AVP Asimovi. Spekkahan tätä TRG, eikö TGR Asimovia aseita tullaan edes näistä bokseista. hyvin harvinaista. Ei vissi voi tulla. Tai 1 miljardista mahdollisuus. Joo, mulla lagaa tää, tää ei oo muka. Paras, minkä mä oon nähnyt, on ollut X-Ray. Ikävi kattoi itse asiassa serverista loppuun, joku sai X. Joo, vähän prefirea tonne. Sano Ihan legit. jätkä, joka veti ennen häkit päällä. Tässä CSS tässä. Me meni maybe 5 tuntia. Sait siis bänne. Saimme jo. Kyllä sitä joskus pitää koittaa. Hei, minulla on yli 500 tuntia siitä, kun me sai MP3 väki. Väkkibännit. Spray! Oi. Sitkin on vissiin Joo. GG. On GG, No niin, huono ikinä. maailman paras peli Se on- ikinä, moikka. hyvä Se on moikka.